esimerkiksi Ruisrokki meni 85, niin ei siellä ollut paljon mitään nähtävää. se oli vähän sellaista niinku kurjaa tavallaan siinä mielessä. ...1980-luku on kaupallisuuden, synteettisyyden ja mahtipontisuuden vuosikymmen. Osa nuoresta muusikkosukupolvesta ei kuitenkaan tyydy siihen, mitä oman ajan turpea pintamusiikki tai punkin jälkeinen pitkä krapula tarjoaa. Joukko helsinkiläisiä nuoria bändejä alkaa kaivella syvemmältä ja etsiä omaa ääntään myös menneisyyden kautta. Siellä on vastassa! Herra nimeltä! Jukka Jylli! Voi soittaa vaikka 10 minuuttia huuba haapaa, niin kuin mitä mieleen tulee. Rummuissa! Sami Kuoppamäki! Siinä oli sehän vapautuksen tunnelma. Tässä on sehän hyvä fiilis, tää on irti kaikesta. Kitarasta ja laulusta vastaa Petri Valli! Tuoretta energiaa psykedelian ja progressiivisen rockin sävyihin yhdistelevän sukupolven lipunkantajaksi nousee Petri Vallin johtama Kingston Wall. Joskus on vaan sellaisia bändejä, että ei ole mitään sanottavaa sen keikan jälkeen. Parhaimmillaan Kingstonit oli sellaisia. Aivan niin kuin järjettömän kovin. Aika varhaisessa vaiheessa ymmärrettiin se, että sille voi niinku mennä sinne stagelle tekemään mitä lystää. Et ei sinne niinku tarvitse mennä soittamaan oikein. Se oli tuossa ryhmässä se iso voima, että kaikki niinku hakeutuu, kaikki vaan niinku hyppää sinne oikein. Niinku, no niin, kohta taas, että päästään tästä, soitetaan tätä biisiä ja sitten se menee tiettyyn pisteeseen asti, niin kuin se biisi menee ja sitten alkaa se jamitus. Flowhan nimenomaan Kingston-vuoden tapauksessa tarkoittaa mun mielestä sitä myöskin, että niin kuin aika portaattomasti siirrytään ajatuksesta toiseen ja biisistä toiseen. Se, mikä meni myöskin niin kuin aika tuohon fani-osastoon jakeluun hyvin, oli sellainen, niin kuin, että ne diggas sitä, että ne sai olla vähän varpailla bändin kanssa. Se oli jotain, niin kuin, mitä ei ollut paljon millään bändillä tarjota, ainakaan siihen aikaan. Rockbändeissä pitää olla aina tietty määrä vaaran tunnetta ja ennalta arvaamattomuutta, niin koskaan niiden keikat ei ollut samanlaisia. Eli aina saattoi tapahtua mitä vaan. Jokaisessa kokoonpanossa on ehdottomat lait. Kingston Wall niitä oli vaan vähemmän kuin muissa. Se oli äärimmäinen persoona. Johdonmukainen, päämäärätietoinen. Se oli rehellistä, mitä se oli. Pää edellä seinä. Kyllä se pahtoi aika kantapäät tulessa. Semmoinen niinku ihan yybersäätäjä. Röyhkeä, rohkea, helvetin rohkea. Täysin vastustamaton karismaattinen johtaja. Petri Valli haluaa toimia kategorioiden ulkopuolella ja torjua pölyttyneen proge-bändin leiman. Kingston Wallin viimeiseksi jäävällä kolmannella levyllä Trilogy kuuluu vahvana Vallin innostus 90-luvun mittaan maailmalta saapunutta tekno- ja rave-kulttuuria kohtaan. Kulttihahmo Ior Bokin perheen saakamuotoisesta Kalevalastakin ammentaneesta tarinasta tulee Kingston Wallin laulutekstien ja Vallin ajattelun punainen lanka. Uusi Kingston Wall soundi ja Petri Vallin fanaattinen suhtautuminen Bokin saakaan hämmentävät lähipiiriä. Taika alkaa kadota ja tarina lähetä loppuaan. Niin kuin
tullaan jostain keikalta ja jätetään se jonnekin bileisiin jonnekin keskelle metsää jonnekin ihmisten kanssa. Onhan se sellainen kuitenkin. Mä nyt tiedä, mistä ne aha-elämykset sitten loppujen lopuksi tuli, että oliko siinä niinku kemiallisilla aineilla osansa vai ei. Mutta se oli omasta mielestään tajunnut tästä maailmasta, mistä tässä on kyse. Petri Valli kuolee oman käden kautta kesäkuun lopulla 1995. Valli on kuollessaan 26-vuotias. Lahjakas muusikko jättää syvän muistijäljen kollegojen, ystävien ja fanien mieliin. Monelle 90-luvun alussa varttuneelle soittajalle Kingston Wall on keskeinen innoittaja ja portti psykedeellisen rockin maailmaan.